Rồi nào mấy ta. Rồi về sẽ nè tới bay. Yks pois, kaks pois, ei joku pois, hän vaan. Aha, kokki antaa lippua tätä kellä, vaikka me... Oho! Ne on vielä yksillä kauempana. Eikö se vissi ammuttiin kanssa? No, no. Niin sitten. B ois mennyt. Voisi käydä kattoo sitä ylhäältä sinne. Se on muuten äijä se! Okei. Kaivoksen tälleen puukko kädessä. Nimenomaan. Siis tän kavereen. En mitään huomannut, että se tuossa kyljessä tuo tos haulikkomis. Puolen vitu apin. Tappa naattikuppis. Boks! Kuole! Et vittu kuollu. Hävis osaa äänistä. Blessingin aseessa ei oo ääni. Täällä on kato... Mulla on uusi ääne, vaan meni kiinni, ei oo ääni. Joo, se ei kyllä mitään ääni. Huup! Sut tulee äijää vastaan sitä. Se on mitään aina, kun sinäkin vastaan tuon. Kelaut. Oli käsky ja MGL vois vittu sentään ihan oikein. Jos se vaikka luuli, että jo kuolitte jo. Ai ai ai. Toivottavasti. Ja lisää tulee sitä vittu MGL sitä mäeltä. Naattikin, ei vittu kohta on kässy. Mulla on kässyjä ite. Niin onkin. Pois. Joo, kun se kato kaatu se doumi sitä niskaa, niin se... Kattuu selkä. Mennäänkö tonne C:lle, toi on nyt ihan tyhjä. Missä on C? No mennään sinne. Aalippu kun. Minhän, minhän. Ai, tulee aija vastaan! Bug. Siitäkin tulee kaveria kylkiä. No, se ei sii. No, mä revivaan tuo bambu mies, kun se meni kuolemaan tänne. Mitä me voitetaan seuraavaksi? Tää on muuta lokeroteidia. Paikka. Kolmas. No ei oo muuten ollenkaan kuulija ryhmä. Onko loppuu kyllä kuvit kesken. Oho, täältä on koira monta. Joo. Mikä tuu happustas vasta vaan. Mihin päin pitää juosta? Ei tänne päin, kun just toiseen suuntaan. Miks me lähden aina vika suuntaan? Oi vittu ja impacti naama. 7 HP. Tää on kyllä oikeesti ammoja nyt jostakin paikka. Täällä on boksi. Eli tässä kuulut. Hyvä. Mie kuolen tuohon naatteen. Mie kuolen. Tos kolme, sit tulee vielä yks, sinä makaa siinä oikealla. Hyvä se ammatti. Ben sai mut seuraavaan. Joo. Mä vielä joku haulikko, mistä sen kuuluu. Joo, ja hengissä. Kontin takaa, mä en saa kun avautua. Mutta hamppu puskaa. Mitä vituus tämä on tää kaveri? Ne tulee selkään tänne selennämme, joo joo. Ai ai, vihu, tommonen kans smokeli, laaseri kiinni, saatana. Siin sinne kuoli joku, jotakin ammuttiin naamaa sinne Acerin laaseri päälle. Ai niin, ne on nyt ton pömpelin päällä. Aha, näet sitten kuolen niinku, niin just se on, joo joo. Saat siihen pystyyn mua siihen. En mä osaa selittää oikein, kiitos. Joku kerkes hyvä. No vahva. Ei kuolen tuohon naattiin. Ei, et se kuole siihen nappi. Tii sinne kaksi kaveria pois.
Koko kolme kaveria pois. Vaikka ne pitää tuon laserilta kyllä päällä tuon. Tuo oma menee kyllä kuolematon vaan. Joo, siitä tulee kohta varmaan yksi koukoimis hakemaan mu. Ja laitoin grillin sille. Hyvä, kiitos. Yks ai, pois. Oota. Ai, tää on kyllä huono paikka tämä näin. Tää on kyllä tiedä vähän kyllä tiesikö tämmönen paikka tämä näin. Tää on vähän huono. Mie kuvittelen, että minun suojas, mutta emme ollutkaan. Saat siihen panskuun. Joo. Ainakin luultavasti. No, me ei kaada jotain konkitahon vielä. Elässä! No ei, sitten sillä varmaan bukaas tuo indikaattori vaan, kun ei se kyllä oo ketään takana. Lähetäpä muualle, mitä me lähetän? Muualle. No saahan tuo B-ni. No, se menee heti. No, tää tulee takaa muuten, ai. Pansku on kyllä nyt liian kaukana. Toinenkin. No kaksi jäi siihen, niin on. Ai, mä kuulun suppressori ääni. Niin mä en tiennytkään, että ne niinku aivan päälle päällekin pääsee enää. Joo, pääsee. Mistä pihalle pääsee? Niin se nyt pitää kiertää niin, joo. Tää se kämppää kohdalla tuolla. En mä oo ollut koskaan sen päällekin. No se kuolema on hyvä palsku. Se on taas magnumilleen mä sinne se kaveri. Siinä muuten kämppää vieläkin joku sillä päällä. Ne hyppii sinne varmaan, jos ne seuraa. Eikö ne mä vakaa, mä näen ne äijät, kun mulla on pujat kaksella kulmassa. Ja vittu muu vittu. Yks pois sinne päälle. Nyt on tää giantti tällä. Joku tulee muuten selkäänkin mokia nyt tuolta. Se on vähän huono hemmo se. Ai. Ja sit niitä päältä hänen kämppään. Tuossakin on joku hienosti kun näki, mutta jos... Aha, mie niinku kuulen tuon pikkasen mua niinku pituuttaa nuo bugia kuolemat. Voi että nuo on niinku hienoja. Ammu lippaan kavereita, mutta näkyy näkymät mun seinistä läpi, sitä ei voi ampua. Tai kaveri vittu joku pomppaa mun naamet ja ampu. Meni nyt enää. Ihan kaksi, turha reissu. Kaksi mies ne otin. Ei, tää oli hyvä. On sillä vielä, jengi. Anu, sillä mennään. Ne neljä mies ne ammuu, ainakin okay. Neljä äijä. No hyvä. Tuo on viies hengissä, ei se on kuollut tuolla, no niin. Hyvä tiiä, kiitos. Olevan. Nyt kun saa hypätä, mä haluun tuohon pömpelin päälle. En mä kyllä tiedä, miksi me sinne kuitenkaan jää, mut piti hypätä. Täällä ne kämppinen kaverit, niin nimenomaan. Vittu, hyvä, että tuo on näkymättömiä seiniä puolesta suunnasta näin. Tuossa on kyllä jengiä. Moro. Hyi vittu monta jota on siellä muuta. Nah se on perkele se otti minut sinne sitten. Ai siellä nyt. Se ampuu kyllä, se koitti ampua panskua, se ampui lonkailla, mutta pistoli oli niin vähän kestot, että se ampui panskusta ohite ja osuu mua johonkin jalakajamien kuolista. Tulee haulikko missä kulmalta vasta. Aika. Nimenomaan tuo sanoo. Ja toinenkin haulikko missä, no niin. Käytetään sille lilli. Bambu ammus. Se bambu jäsu taakse se haulikko missä henkisee vielä. Ammut sen. Vaan. Ei mitään. Vaan tanks. Tossa se on. On se sillä vielä hengissä. Se on siellä portaitten alla.
Pitu execute tuoki. No nice shot, ei sinne mitään oo. Tuliko headarin musta? Ei. Eikös? Niin miksi ei? Mitä jos oikein löysit sen sitten? Jaa, se oli semmonen peli sitten se.